Mitä UFOa on Vespan juontama, Leveli-kanavalla ilmestyvä, viihteellinen faktaohjelma avaruuskulttuurista sekä UFO-ilmiöistä? Varoitus. Videon aiheet saattavat haastaa vallitsevaa maailmankuvaasi. Jos koet epämiellyttäväksi vallitsevaa maailmankuvasi muutoksen, suosittelen ottamaan muutaman henkeksön syvään happea ja jatkamaan katsomista. Tai vaihtoehtoisesti voit laittaa TV1 uutiset päälle ja jatkaa voileipäkeksien syömistä. Videon aiheet ovat yli 15 vuotta tätä kenttää tutkineen ihmisen tutkimusten tulosta sekä tarkkaan valittuja, klassisia sekä tuntemattomampia keissejä. Videolla pyritään aina totuuteen, mutta oma tutkimustyö sekä omien aivojen käyttäminen on suotavaa. Kannattaa muistaa, että kautta koko historian näitä asioita on peitelty, aina kirjaroviosta nykyään Facebook- ja mediasensuuriin. Sinulla on nyt harvinaislaatuinen tilaisuus saada asioista tarkempi sekä laajempi kuva Leveli-kanavalla. Tarkempi kuva kuin valtamediassa, jota ohjaa agenda sekä raha. Videoilla tuodaan esille vaikeitakin asioita, jokainen muodostakaan lopulta oman mielipiteensä. Asioiden monesta näkökulmasta katsominen sekä keskustelu on suotavaa. Mitä UFOa? Ai, taisi olla väärä suunta. Moi kaikki Levelin katsojat, tervetuloa uuden Mitä UFO-jakson pariin. Tänään on aivan hieno lähetys tulossa, mutta mä haluan kiittää viime jakson katsojia. Jos et ole kattonut kahta eka jaksoa, niin kattokaa ihmeessäni myös. Viime jaksossa nimittäin käsiteltiin muun muassa yhtä keissiä, missä oli väitetysti tämmönen henkilö, joka elää jossain rinnakkaistodellisuudessa, jossa on tyhjää. Aika mielenkiintoinen keissi, mielenkiintoisia videoita, niissä ei tosiaan näe yhtään ihmisiä. Mutta siellä te olette hyvin kommentoinut, että se oli jonkun tämmöisen tulevan elokuvan promo tai jotain. Niin kiitos siitä informaatiosta, eli kyseessä oli luultavasti jonkun tulevan elokuvan promomatskua. Ja tämmöisiä sattuu aina, he ei voida tietää, mä olin itse siinä kahden vaiheella, mutta kuitenkin mielenkiintoista matskua ja siistiä juttua. Edelleenkin, jos on jotain uusia näkökulmia tai tällaisia, niin saatte aina kommentoida. Mutta hei, mitä tänään on tiedossa? Tänään on vihdoinkin se Zimbabwe-keissi, mikä piti viimeksi käsitellä. Siihen tuli niin paljon matskua siihen videoon, että se ei mahtunut viime videoon. Mutta se tulee nyt tähän, eli sitä on toivottu. Eli Zimbabwe-UFO-tapaus, missä on nähty vähän muutakin kuin valoja ja lasketunut UFO. Mutta se näette sen tässä jaksossa. Sitten eli se on UFO-keisseissä. Avaruuskulttuuriosiossa meissä on sitten tämmönen... Miltä teistä tuntuisi, jos te heräisitte kotoa ja teidän takapihalta kuuluisi ääni, te menisitte kuvaamaan ja siellä olisi avaruusolevaisia? No ottaisitte varmaan kamera, menisitte kuvaamaan. No tässä on tämmönen keissi, australialainen poika, joka näitä useasti sitten kohtaa takapihallaan ja on muuttanut pois ja silti on kohdannut uudestaan ja niin edespäin. Niin he ilmeisesti on jotenkin niin kiinnostuneita tästä pojasta, niin hän on kuvannut videomatskua. Niin mennään yhdessä analysoimaan sitä videomatskua näistä avaruusolevaisista. Eli se on avaruuskulttuuriosiossa. Sitten mennään todisteosioon, missä sitten käsitellään Hesdalenin valoilmiötä. Hesdalenin valoilmiö on mielenkiintoinen, koska on kyse todisteosiosta, niin jos mietitään vaikka rikosteknistä tutkintaa, niin siinähän todisteena on silminnäkijälausunnot, on videot, materiaali, kuvamateriaali, kaikki tämmöinen. Niin nehän on todisteaineisto. Mutta meillä on aina täällä Leveli-kanavalla Mitä UFO-jaksoissa aina todistekeisissä on aina sellaisia vähän hoosempi juttu, missä löytyy vähän enemmän kuin video- tai kuvamateriaalia. Koska jostain syystä kaikki ei laske niitä todisteaineistoihin, mä itse lasken ne myös todisteaineistoihin, mutta yleensä todistekeisissä aina käsitellään semmoista sitten, mikä on niinku laajempi tapaus, missä on ehkä enemmän vielä sitten. Nämä DNA-todistet on yleensä todella mielenkiintoisia, koska se on yleensä kiistaton keissi silloin. Mutta nyt Hesdalenin valoilmiössä, niin se on ensinnäkin useiden vuosien aikana siellä Norjassa Hesdalenin alueella, siellä on nähty niitä valoja ja muuta. Niistä löytyy kuvia,
ja videoita ja on silminnäkiä lausuntoja. Mutta tämän lisäksi on löytynyt myös semmoinen sivuun siirretty maamateriaaine sieltä, mikä on saatu sitten kuvattua. Eli siellä on myös fyysistä todisteaineistoa. Niin näette sen sitten todisteosiossa. Ja vapaata lentoa -osiossa sitten, niin kun aina puhutaan näistä isoja aloista, kun on muun muassa tuolla Himalajalla on ne jetit ja sitten Amerikoissa on isojalka ja eri puolella niin kun maailmaa on nähty niitä, niin luulisin, että niistä olisi jotain videoa, jossa kerran nykyaikaisesti me kaikilla on tiedätkö, älypuhelimet ja niin edespäin, niin luulisin, että niistä olisi jonkinlaista videoaineistoa muuta kuin se yksi vanha, mikä oli 70-luvulla kuvattu. No itse asiassa on ja mennään katsoa sitä videoaineistoa läpi. On todella paljon itse asiassa videoaineistoa tästä ja moni ei tästä tiedä, niin nyt Leveli-kanavalla luultavasti ensimmäistä kertaa tiedätte ja kuulette tästä, että hei, isojalasta on niin kuin videomateriaalia paljon olemassa ja mielenkiintoista. Ei mitään, tervetuloa uuden Mitä UFO-jakson pariin. Tämä on kolmas jakso, ei mitään, mennään eteenpäin, mutta hei, mun tulee täältä puhelu, tulee puhelu taas. No mitä Zork? Mitäs alienlaji on käsittelyssä? Joo, niin meillä on se avaruusolevaisia takapihalla on se otsikko. Ne on mun serkkuja. Aa, ne on sun serkkuja. Ne on sun serkkuja, okei. Laita terveisiä. Juu. Okei, kyllä se terveiset menee perille. Jos ei muuta, niin lähetä telepaattisesti katsojille sitten. Okei, juu, moro. Norjassa on tämmöinen kylä kuin Hesdalen, ja se on aika tunnettu sen niin kuin aktiivisuudesta, että se on sen todella aktiivinen paikka. Että siellä on niin kuin 80-luvulla ollut niin kuin todella paljon liikehdintää, silleen niin kuin päivittäin on niin kuin tapahtunut siellä. Että siellä on joskus ollut 20 havaintoa viikossa jopa, että se on aika paljon. Siellä on paljon sitten nähty ja kuvattu valoja, jotka liikkuu vuorten yllä, sekä siellä talojen läheisyydessä. No totta kai, kun paljon tapahtuu, niin tiedemiehet kiinnostuu asiasta ja perusti sitten paikalle tämmöisen UFO-observatorion, joka tarkoitus oli tutkia näitä valoilmiöitä. Tämä Hesdalenissa sijaitseva UFO-tarkkailukeskus on täysin automaattinen ja se on toiminnassa 24/7. Se observatorio ottaa kuvan aina minuutin välein ja sitten siellä on paikalla myös tiedemiehiä ja yliopiston opiskelijoita. No jos tämä on ollut toiminnassa, tämä tarkkailukeskus, silloin kun 80-luvulla oli tämmöinen UFO-aalto siellä sen jälkeen, niin kun laitettiin hommat toimiin, niin onko siellä havaittu mitään sitten täällä observatoriolla? No lyhyesti sanottuna, kyllä saatiin taltioitua paljon matskua, ja ne on saanut kuvattua paljon eri objekteja, ja näitä valoilmiöitä on saatu sitten kuviin. Ja pelkkin kuviin ei tyydytty, niin sitten siinä asennettiin myös videokamerat vuonna 1998. Ja ensimmäisen kerran ne taltioi videokuvaa vuonna 1999 sitten jo. Et ne otettiin aika nopeasti toimintaan, vuodensin kesti, mutta kuitenkin. No tässä on sitten muutamia kuvia siitä noista valoilmiöistä, mitä siellä on nähty. Mutta koska tämä todistetosio, niin tässä on aina myös sitten vähän enemmän myös, että ei tyydytä näihin, vaan tällä levelillä tarvitaan vähän hoosemmat. Niin kuin vähän laajempana aina tämä keissi, että okei, se on hyvä, että meillä on videoaineistoa, se on hyvä, että meillä on kuva-aineistoa, ja hyvä, meillä on silminnäkiaineistoa. Mutta myös, meillä voi olla myös fyysisiä todisteita, ja monissa keisseissä on, niin tässäkin myös on. Mutta mennään siihen kohta, käydään tätä keissiä nyt läpi, että saatte tästä kokonaiskuvan. Eli katsotaan vähän, mitä tiedemiehet, silminnäkijät ja muut kertoo tästä keissistä. Tämä on niin kuin monen vuosien aikana ollut, siellä on nähty niitä valoilmiöitä. Niin miten ne kuvailee tätä niin kuin ilmiötä kokonaisuudessaan? Tiedemies sekä sähköteknikko Erlin Strand kommentoi ilmiötä seuraavasti. Ilmiö toimii hyvin monipuolisesti. Välillä valot liikkuvat todella hitaasti, välillä ne liikkuvat todella nopeasti. Nopein mittaamamme nopeus alueella on yli 30 000 kilometriä tunnissa. Ilmiöllä on ollut näiden tiedemiehistä lisäksi myös useita silminnäkijöitä. Yksi silminnäkijä kertoo ajaneensa yöllä vuoria kohti, ja sitten kun hän ollaan ajaa siellä vuorilla, niin yhtäkkiä hänen yläpuolelle ilmestyy tämmöinen kirkas lentävä lautanen. Ja tässä on tämän silminnäkijän kommentti aiheesta. Tuli kirkasta, niin kuin olisi päivä. Jokin ylitti autoni.
Se oli kuin kirkas miesten hattu. Tiedättehän sellainen vanhanaikainen. Näin kertoo yksi nainen, joka on ollut silminnäkemässä näitä aluksia, objekteja siellä alueella. Yksi silminnäkijöistä, maanviljelijä Bjarne Lillevold, kertoo, että hän on nähnyt 68 kertaa tämän ilmiön. Siellä todellakin tapahtuu paljon, hän asuu tällä alueella. Ja hän on kirjannut kaikki ylös vihkoon, että mikä on aika, miten objekti liikkuu ja niin edespäin. Kaikki tuntohavainnot tälleen. Tuntohavainnot, onko sen sana? Nyt on. Että hän on kirjannut kaikki nämä ilmiöstä sitten tarkkaan ylös. Myös laskeutumisista on raportoitu, eli siinä on nähty, siinä on laskeutunut aluksia. Ja sitten sen jälkeen, kun sinne on menty paikalle ja siinä on nähty, että siinä on laskeutunut aluksia, niin on menty seuraavana sitten katsomaan, niin siellä on sitten, tässä on kuva siitä, muutaman tonnin palanen maata on sitten siirretty sivuille. Siellä on ilmeisesti otettu jonkinlaisia näytteitä. Eli kyseessä on märkää nurmimaata, ja se märkä nurmimaa on siirretty syrjään, ja se painaa niin kuin paljon, eikä paikalla näy mitään niin kuin jälkiä koneista tai ihmisten olemassaolosta. Eli ketä on laskeutunut tänne alueelle, miksi ne on ottanut sieltä näytteitä? Mä en vittis sanoa sitä, mitä yleensä tässä porukka sanoo, että se jää mysteeriksi, vaan mä sanon, että ne mitkä tulee sieltä ylhäältä, mitkä pystyy liikkumaan niitä kovin nopeuksiin, niin ei hirveästi ole vaihtoehtoja. Avaruusystävät! Mitkä pystyy liikkumaan niitä kovin nopeuksiin, niin ei hirveästi ole vaihtoehtoja. Avaruusystävät! Vaihtoehtoja! Avaruusystävät! Kolme kolme, kolme kolme. Meillä on aika-avaruuspuki. Aika-avaruuspuki. Okei. Mitäs me tässä välissä? Lähetys on nytten... striimi. Ei tämä ole striimi, tämä on editoitu etukäteen. No kuitenkin. Tässä välissä voimme kertoa teille arvon starseedit, arvon tähtisiemenet. Teillä on suuri mahdollisuus nyt jakaa tätä tietoutta eteenpäin, koska maailma elää uutta heräämisaikakautta. Ihmiset ovat tiedonjanoisia tästä uudesta tiedosta, mitä voitte jakaa, joten jakakaa tätä videota eteenpäin. Aikavaruuspuki alkaa olla lopuillaan. Meidän hetki on lopuillaan, joten jatketaan normaalia lähetystä eteenpäin. Älkää häiritykö tästä. How dare you! Bonjour, tervetuloa avaruuskadettiin. Tällä virtuaaliselle mentaaliselle sekkailumatkalle. Norjassa on tämmönen kylä kuin Hesdalen, ja se on aika tunnettu sen niinku... Virtuaaliselle mentaaliselle sekkailumatkalle. Me ohjaamme nyt teidät eteenpäin. Lähetä mentaalinen kylä jatkaksesi. Paikan on fyysistä sijaintia. Fyysinen sijainti Havaita. Energia-arvot ovat kohtalaiset. Ohjaamme sinut seuraavaksi arvon delta avaruuskaretti Vespalle. Eli ketä on laskeutunut tänne alueelle? Miksi ne on ottanut sieltä näytteitä? Mä en vittis sanoa sitä, mitä yleensä tässä porukka sanoo, että se jää mysteeriksi. Vaan mä sanon, että ne mitkä tulee sieltä ylhäältä. Mitkä pystyy liikkumaan niitä kovin nopeuksiin. Niin ei hirveästi ole vaihtoehtoja. Avaruusystävät, eli meillä on myös fyysisiä todisteita, että siellä on paikalla käyty, ja siitä on myös otettu niistä fyysisistä todisteita kuvia sitten. Mutta vuonna 2007 alueelle järjestettiin suuretsinnät yhteistyössä yliopiston tiedemiesten sekä oppilaiden kanssa. Ja tällöin alueelle laitettiin pystyyn useita tutkimusasemia. No siellä sitten oltiin useampi yö, ja sitten neljäntenä vuorokautena ilmiö näyttäytyi uudestaan, ja sitten siitä saatiin taas kuvia ja videokuvaa. Eli siellä niin kuin on 80-luvulla ja 2000-luvulla niin kuin varmaan vieläkin tapahtuu. En ole lähipäivänä tutkinut tätä aihetta, tai niin kuin en ole tutkinut, onko lähivuosina tapahtunut, mutta nämä perustuu tosiaan tähän artikkeliin, minkä mä oon kirjoittanut vuonna 2012. No, yksi henkilö sitten kommentoi tällä tavalla, että vielä on liian aikaista sanoa, mikä tämä valojen lähde on ja mitä nämä lentävät objektit on. Mutta yhden asian he voi sanoa faktana,
Ilmiö on täällä ja se on aito. Ja tosiaan tässä oli todisteita, meillä oli silmänäkijähavaintoja, meillä oli kuvia, meillä oli videoita ja meillä oli havainto siitä, että maata oli siirretty syrjään. Ja nopeudet, objektien nopeudet oli niin kovia, että ne todistaa jo, että kyseessä on jotain muuta kuin meidän julkista teknologiaa. Mennään seuraavaan osioon. Alright, nyt on käsittelyssä tämmönen keissi. YouTubessa on tämmönen kanava kuin Police at Knob. Kyseessä on tämmönen australialainen poika, joka sitten on ruvennut kohtamaan avaruusolentoja, avaruusystäviä, miksi niitä haluaa kutsua. Ja ne on tämmöisiä klassisia vihreitä tai harmaata tai vaikea sanoa sitä väriä, koska ne videot on kuvattu semmoisella yönäkökameraa, mikä muuttaa kaiken vihreäksi. No kuitenkin niin. Tämmöisiä pieniä olentoja. Hän on ruvennut kohtaamaan vuosien aikana. Ne tulee hänen takapihalle, ne selvästi haluaa huomiota ja haluaa näyttäytyä hänelle. Ja hänellä on yleensä aika paniikki päällä, kun ne tulee. Hän rupeaa kuvaamaan niitä ja hengitys käy raskaaksi. Ja hän niin kuin menee sinne heinikkoon sitten kuvaille, kun se kuulee tai näkee niitä, niin hän ottaa aina kameran käteen ja menee sitten sinne. Ja on saanut niitä sitten ainakin 6 eri klippiä, varmaan useampaakin klippiä niitä talteen. Jonkun verran näkyy niissä niitä avaruusolentoja. Ja tästä voi jokainen olla sitten mitä mieltä tahansa. Että tämmöinen feikkaaminen on tietysti mahdollista aina näissä. Ja nämä pojan reaktiot vaikuttaa videolta tosi aidoilta silleen, että hän on selvästi paniikissa. Ja muuta hän koittaa yhdellä videolla myös kommunikoida näiden kanssa. Ja tälleen kysyy, miksi ne on täällä, mistä ne tulee ja tälleen. Eli mun mielestä mielenkiintoinen keissi, mutta jätetään höpinät sikseen, mennään katsoa, jokainen saa muodostaa sit oman mielipiteen, mennään vähän katsoa tätä materiaalia. Eli hänellä on tämmönen kanava tosiaan, viimeksi 6 vuotta sitten on kuvannut, täällä on kerrottu, vihdoinkin pääsi muuttamaan. Se on 6 vuotta niin kun kokenut näitä asioita ja sitten se on muuttanut 6 vuotta sitten, eli 6. Joo. Kuten näkyy, niin täällä näkyy yksi olento ja täällä on toinen niin edespäin. Näitä on useampia, mitä se on kuvannut, mutta aloitetaan täältä ihan alusta. Hän on 10 vuotta sitten alkanut postaamaan tämmöisiä erilaisia jotain autovideoita, tämmöisiä romuautoja, jotain kuvaillut. Eka keissi hänellä on ilmeisesti 10 vuotta sitten ja hän on saanut muutamia kuvia. Täällä on välissä aina tullut näitä alien-juttuja. Okei, mennään katsoa tää eka keissi. Okei, hän kuvaa tässä sen kissaa yönäköjutulle ja sitten katsotaan mitä tapahtuu. Bass. Come on, that's it. Come on. Here's my little kid. Oh, where you going, baby? Going out hunting, eh? Come, good day. Cheeky little cat. God, he's cute. What the fuck? Siellä näkyy niinku aika heikosti toi hahmo näkyy tossa, mutta se kuitenkin näkyy, tos näkyy pää ja sit menee niinku hartiot tonne. Holy shit! Tää on tosiaan vuonna 2010. No way! Fuck off! What the fuck? It disappeared! Holy fucking crap! Okei, sitten. Siinä oli niinku tää eka sightingi vuonna 2010. I'm coming down the fucking driveway. This is on my mobile. Now look there. Fuck, I'm turning the car off. You can't see my lights.
Tuolla on jotain valoja tuolla. Back in my garage. Holy crap, fucking hell. You see it flashing at me? Holy shit. Holy fuck, look at it. Okei, tossa ei ole mitään se ihmepää, mutta siinä näkyy, että niillä on jonkinlaista teknologiaa, jonne koittaa viestiä tai herättää hänen huomiota. Taas valot vilkkuu hänellä. Se lähtee menee pois täällä. Ne näkyy tuolla kauempanakin. Okei, tässä on nyt yksi video, missä näkyy vähän paremmin tää olento nyt sitten. Se on taas tullut tää eri päivä, tää on vuonna 2011 kuvattu. Where, but on the left or right, where? On the left. On the right, did you say? Oh fuck, yeah, yeah, that's it, I got it. I see it. Fuck me, no. This is, no, I can't hear it. Fuck, yeah, I can see it. Fuck, I just can't. I can see it. No. I lost it. No, I'll zoom out. No. Tuossa näkyy vähän hämärästi, käydä vähän matskua eteenpäin sitten. Tässä näyttää sitten, että missä on, millä alueella hän on kuvannut sitä, niin tämä on sitten päivällä kuvattu, että se näyttää, että missä nämä yövirrat on kuvattu sitten. What it's like in the day here. And so I thought I'll show you. So in Alien Shining 8, yeah, a few days ago actually, I was standing up there, and then it just goes into trees. And it's just trees all the way down to the coast, just all the way over there. I'll zoom back out. As you can see, it's just all trees. Yeah, they for sure fight. Okay. Okay. No, was I on the left? Yeah, there it is. Fuck! Okay. Kuten me nähdään, tässä on vähän laadukkaampaa kuvaa nyt, tässä näkyy vähän paremmin. It's in the grass for sure. Fucking fuckers. Hello, what are you doing? Hello? Any reaction? I'm going down there. Tällä videolla hänet koitettiin ottaa mukaan ja hän ei ollut kauhean yhteistyökykyinen. Täällä olisi sitten video, missä näkyy naarmuja, mitä hänellä on tullut. Sitten voitte käydä katsoa hänen kanavalta. Poliisi Knob löytyy vielä YouTubesta. Tämä on vuodelta 2011 tämäkin pätkä ja tässä hän on koittanut kommunikoida tämän avaruusolennon kanssa. Okay. Stand here.
okay? I'm not that. I just fucking saw it before. There it is, there it is. Okay. Oh, shit. Okay. Where are you from? What do you want? Can you talk? Can you come out of the grass? No, no, it ran away. Fuck. Shit. Fucking stroke. Fuck, something does now. Fuck. Okay. Where'd it go? Where'd it go? It was just there. Where'd it go? Where'd it go? I can't see. I can hear it, but I can't see. There it is. Fuck. Okei, okay, näitä videoita on tosiaan useampia täällä sitten, ja se on välillä tässä muuttanut pois, on ollut eri alue, ja sielläkin on alkanut tapahtua, ja mä näytän vielä parit. Tää on kuvattu vuonna 2013. Baz? Baz? No. What the fuck? It's not. Holy shit. The fuck is that making noise though? Okei, tällä videolla se kertoo sitten, että kun hän on syytetty, että silloin joku tämmöinen alien lelu tai tämmöinen autossa, että se on siinä videoilla, on niinku tää. Mutta yhdellä videolla näkyy myös, kun se alieni blinkkaa sen silmiä, ja tässä nyt nähdään, millainen tää lelu on, mikä hänellä on. The car, because Fusion is an inferior brand to what I'm running, so I just have it there being tortured. Ja sitten tässä näkyy taas se alieni, mikä tuossa on, niin noi proportionit ei ihan osu kohdalleen. Jos verrataan esimerkiksi noita silmiä tuossa, niin täällä on enemmän niin kuin tolleen vasemmalla menevät noi silmät tolleen. Kun näitä alieni, mitä hän on kohdannut, nämä menee enemmän sitten vähän niin kuin ylöspäin enemmän toi. Ja toi päämuoto on myös vähän eri tuossa, jos verrataan autossa. Toi menee aika paljon ylöspäin toi pää, mutta tässä on tämmöinen aika lailla niin kuin pyöreämpi pallon pitää. Tässä me nähdään, tämä on luultavasti eri avaruusolento. Tämä ei ole sama, mikä siellä aikaisemmin videoilla. Tämä vaikuttaa vähän isommalta. Olisiko tämä sitten niin kuin vanhempi tai onko tämä eri laji tai muuta, niin katsotaan tämä video. Oh, wow. Standing right there. You try to zoom in. Holy crap. Ne on mun serkkuja. What do you want? What the fuck? Why are you walking away? Where the fuck is it going? Tää on kuvattu vuonna 2014. Se vaikuttaa, että toi ei liiku ihan niinku sillä tavalla kuin ihmiset liikkuu. Näyttää, että se vähän ehkä leijuisi tota vielä uudestaan. Oh, wow. Standing right there. You try to zoom in. Tää vaikuttaa tosiaan, että olisi vähän niinku pitempi tää olento. Täällä on isompi kaula ja kaikkea, että on niinku
menee tosta heinästä vähän enemmän yli, vaikuttaa isommat kuin se aikaisempi. Mutta tää liike on hyvin mielenkiintoinen. Holy crap! What do you want? Räpättikö se tossa silmiä? Mä katon vielä uudestaan tota, mutta se näytti tossa, että on vähän räpättä silmiä. Joo, se räpätti, näittekö sitä? Blink. Blink. No, se räpättää silmiä tossa myös, eli... What do you want? Tää ei oo mikään niinku pelkkä... Mikään nukke, vaan tää vaatis sit jo enemmän niinku rahaa, et ois tämmönen, millä pystyy blinkkaamaan ja niin edespäin. Se vaatis Hollywood-tasolaitteistoa käytännössä. Mut toi liike on hyvin mielenkiintoinen, se niinku... No näyttää, että se vähän away? Jotenkin kävelis, mutta näyttää, että se samaan aikaan leijuis. Where the fuck is it going? Okei, sit täällä on pitempiä videoita, sillä on kaikenlaisia, missä on saanut näitä niinku enemmän vähemmän tota, nauhalle, ja täällä on myös video, missä ilmeisesti abduktoidaan. Ja sit tää loppuu siihen, kun se on päässyt muuttamaan pois. Eli tämmönen case, jos teet kiinnostaa, niin YouTubesta löytyy The Police Knob, niin voitte käydä itse tutustua tarkemmin tähän sisältöön. Vuonna 1994, syyskuun 16. päivä, ainakin 60 lasta Zimbabwessa Ruva-nimisessä kylässä koki ison yllätyksen. Lapset oli koulussa ulkona leikkimässä ja lasten kertomusten mukaan lähialueella näkyy välähdyksiä sekä tanssivia valoja. Taivaalla lensi 3 tai 4 hopeanväristä kiekkoa. Nämä kiekot niin kuin ilmestyi ja katosi välillä, joka viittaa siihen, että ne oli todella nopeasti lentäviä tai sitten ne jotenkin teleporttaili. Tämän lisäksi lapset näki, kun yksi objekteista liikkui hitaasti talon yläpuolella. Tätä kesti jonkun aikaa ja sitten vähän ajan päästä siihen lähialueelle, se oli sen aidattu koulupiha, niin sinne ulkopuolelle laskeutui alus. Ja sieltä aluksesta nousi ulos semmoisia laihoja, pieniä miehiä, millä oli iso pää ja isot silmät. Eli tämmöisiä klassisen näköisiä humanoideja. Näiden lasten kertomusta tukee myös se, että muut Zimbabwen asukkaat oli nähnyt tällä alueella myös näitä lentäviä valoja sekä alukseen. Tämä juttu lähti liikkeelle, niin myöhemmin sitten BBC päätti mennä paikalle ja niin kuin haastattelee näitä lapsia kuvausryhmän kanssa. Nämä lapset oli kaikki 5-12-vuotiaita. Ja ne oli erilaista etnisyyttä, oli afrikkalaista ja sitten niin kuin britannialaista ja muuta, mitä siellä kylässä sitten asui ja oli vaihto-oppilana, mitä kaikkea. Nämä kaikkien lasten kertomukset on keskenään hyvin järjestelmällisiä ja myös heidän piirustuksensa mätsää hyvin keskenään. Ja myös heidän opettajat on sitä mieltä, että nämä lapset todella näki jotain, mistä he kertoo kaikki. Yksi lapsista kertoo, tämä juttu oli se mikä tahansa, se oli kaunis. Siinä oli pyöränmuotoisia kirkkaita valoja edessä ja takana. Vihreää, oranssia ja keltaista. Check, okei. Okay. Se liikkui hitaasti ja näytti, että se on talon yläpuolella. Siistiä oli myös se, että se liikkui täysin äänettömästi. Siinä oli yksi lapsista, mikä kertoo tätä kokemusta. Ja osa lapsista kertoo olevansa telepaattisessa yhteydessä näihin olentoihin. Yksi silminnäkijöistä, Emily Trim, kertoo tällä tavalla. Kaiken mitä voin kertoa on se, että kaksi olentoa hyppi minun ja Lisan ympärillä. Ja he vaikuttivat olevan kiinnostuneita meistä. Näytti siltä, kuin he eivät koskettaneet ollenkaan maata. Näytti, kuin he olisivat matkineet meitä. Katsoessani olentoa silmiin vilisi päässäni telepaattisia kuvia. Se on se, miten voin kuvella asiaa. Kuvia vilisi kuvakuvalta. Nuo kuvat tulivat olennolta sen silmistä. Toinen tyttö sai enemmän viestejä ympäristöstä. Minun viestini olivat enemmän teknologian käytöstä ja teknologiasta. Lapset piirsivät myös kuvia siitä, mitä he olivat nähneet. Totta kai tämmöinen vähän erikoisempi tapaus, niin osa lapsista oli todella hämmentyneitä.
Osa oli tosi iloissa, että hei, nyt on tullut jotain ihme tyyppejä tänne. Ja sitten osan taas sitten valtas niin kuin pelko ja itku. Lopulta nämä olennot katosi ja sitten osa lapsista meni kertoa sinne vanhemmille tai niin kuin näille opettajille sinne koulun sisälle, että mitä he on nähnyt. Ja siellä koulussa sitten kaikki lapset rupesi juttelemaan keskenään tästä ja opettajat oli ihmeessä ja alkoi sitten keskustelemaan tästä keissistä ja opettaja kyselee heiltä. Ja opettaja pyysi heitä yksitellen sitten piirtämään, että mitä he oli nähnyt. Ja sitten kun opettaja katsoi ne kuvat, niin ne kaikki kuvat muistutti toisiaan. Niissä oli semmoinen tosiaan pieni, isosilmäinen olento. Ja tässä vaiheessa opettajat sitten alkoi uskomaan, että nämä lapset puhuu totta. Tiedot tapahtumista alkoivat leviämään paikallisiin uutisiin. Ja tässä vaiheessa UFO-tutkija Cynthia Hind alkoi tutkimaan tätä tapausta. Myös amerikkalainen Harvardin professori Dr. John A. Mack meni tänne Zimbabween käymään tätä keissiä lävitse. Hindi ja Mack sit laittoi viisaat päänsä yhteen, eli UFO-tutkija ja sitten tämmöinen psykologi kautta psykiatri. Niin he alkoi sitten käymään tätä keissiä lävitse ja haastattelee näitä silminnäkijöitä. He vietti täällä muutaman päivän, haastatteli lapsia, katsoi niitä piirustuksia ja niin edespäin. Molemmat Hindi ja Mack oli todella hämmästyneitä siitä, että nämä lapset oli tosi rauhallisia ja vilpittömiä. He tulivat siihen käsitykseen, että nämä lapset oli, ne puhu totta ja he oli luotettavia toistajia tälle tapaukselle. Ja suuri osa lapsista ei aikaisemmin edes ollut kuullut ufoista. No tämä Mack kuoli sitten vuonna 2004 juoppokuskin alle onnettomuudessa, mutta hänen ja Hindin tutkimustulokset niin ne jatkaa vieläkin omaa elämänsä. Tämä tapahtui tosiaan vuonna 1994, tämä UFO-keissi, humanoidin kohtaaminen. Mutta nykyään nämä lapset on jo aikuisia, ja heitä on haastateltu myös tässä lähiaikoina, ja he kaikki edelleenkin pysyvät tarinassaan, ja kertoo siitä, että tämä, mistä kertoo, on totta. He näki aluksia ilmassa, he näki humanoideja, ja tämä on the truth. Mä oon tässä joku vuosi sitten tehnyt researchia ja sillä löytyy aika paljon näitä Bigfoot-videoita ja mennään nyt tehdä vähän uudestaan researchia ja luultavasti löytyy lisää. Katsotaan ihan alkuun se vanha keissi, mistä kaikki lähti, oliko vuonna 70 tai jotain. Katsotaan se ja sitten katsotaan vähän uusia videoita ja kuvia, mitä Bigfootista löytyy, mitä on lähivuosina kuvattu. Eli tämä kaikki lähtee tästä vuodesta 1972. Ja silloin tosiaan Roger Bateson oli tuolla ja muita filmintekijöitä, mitkä oli kuvaamassa jotain elokuvaa, ja sitten ne huomasi tuolla tuommoisen olennon tuolla metsässä, niin rupesi sitten kuvaamaan. Niin tästä lähti nämä niin isompi tarina näistä Bigfooteista. Eli tuolta se niin näyttää sitten, kun se on zoomattu lähemmäs, niin aika ison kokoinen tämmöinen korilan oloinen olento. Kädet menee tuolla ja kädet on tosi pitkät, jos vertaa ihmisen käsiin. Katsoo, mihin asti toi käsi tuolla taipuu. Niin tässä on Fox News kertoo tästä yhdestä tapauksesta YouTube-videosta, missä on kuvattu tämä Bigfoot vuonna 2014 Virginiassa. Tässä on käsitelty tätä, mutta mä en valitettavasti voi näyttää näitä ääniä, jos mä en tiedä, että meneekö tässä sitten taas mainostuvat tai jotain, niin pitää olla vähän tarkkana näissä, vaikka tämä onkin dokumentaarista matskua. Niin kuitenkin siinä videolla näkyy tämmöinen iso karvapallo. Mennään katsoa vähän lisää matskua, mitä löytyy. Tässä ei ole mikään paras laatu, mutta katsotaan tämä video sitten. Tuolla tosiaan liikkuu tuommoinen vähän isompi karvapallo. Okei, ja
meidän pitää olettaa, että jos on olemassa isojalka ja se on olemassa, että se on oikea eläinlaji tai olentolaji, niin niillähän pitää olla sitten niin kuin naaras ja koiras ja poikasia ja niin edespäin. Niin tässä on video, jos me nähdään, että puusta roikkuu tuommoinen niin kuin poikanen. Tuolla taustalla hyppii tästä. Tässä me nähdään tosi hyvänlaatuista matskua, missä on näkyy tämä Bigfoot, eli isojalka, ja silloin tämä niinku baby sylissä. Mä valitettavasti voi ääni laittaa tähän nyt tulee, kun tuossa on jotain musiikkia taustaa välillä näissä videoissa, mutta tuosta monet sitten on spotannut myös tuon ilmeitä. Että se ilmehtii toi, on se sitten emo tai isä, kumpi se nyt sitten on. Se katsoo myös tuolle kameralle. Näitä on eri klippejä, jossain se on niin kuin, aika massiivisen kokoisin noin kuitenkin on. Täällä videolla me nähdään, kun tämmöinen iso jala metsästä ja näitä useampi, mitkä on nähnyt näitä, tykkää etsiä niitä. Niin tässä on sitten laitettu koiraan toi video. Anteeksi, koiraan on laitettu kamera ja he sitten kuvaa niinku yhdessä meininkiä ja katsotaan, saako ne Bigfootin kiinni. Joo, tommonen kahden ala kävelevä karvapallo siellä menee. Okei, siellä näkyy tämmönen albino Bigfoot. Se on tämmöinen lyhyt klippi tosiaan, missä on yöllä metsässä kuvaamassa ja sitten sieltä osuu tämmöinen aika ison kokoinen otus vastaan. Mikä fiilis teillä olisi, jos vastaan näkisitte tuolla? Tässä on seuraava sitten vähän kauempaa kuvattu. Tämäkin on tosi massiivisen kokoinen. Vaikuttaa yli 2-metriseltä. Täällä on taas yhden eri henkilön kuvaama. Nämä on kaikki eri henkilöiden kuvaamia. Näyttää useampi henkilö kuitenkin kuvannut näitä videoita. Tää on YouTubessa Beardcam, sen niminen henkilö. Tuossa oli toi kuvaaja oli kommentoinut, että ne luuli, että siellä on karhu, se oli kuvannut. Sitten se oli noussut kahdella jalalla lähtenyt menemään ja huomasi, että ei ollutkaan karhu. Kyllä karhukin voi mennä kahdella jalalla, mutta ne huomasi, että toi bodybuild oli vähän erilainen. Tässä on tämmönen kamera, mikä niinku kuvaa näitä kotkan pesiä. Niin, no, tämä on sitten spotannut myös tämmöisen Bigfootin. Kattokaa tuonne oikeaan lyöreunaan, muistaakseni siitä tulee se. Siellä näkyy, joo. Tässä on yksi perhe, sitten on niinku harjoittelee tarkkuusammuntaa ja sitten ne spottaa jotain jännää. Ne huomasitko, että tuolla taustalla meni?
Tässä näkyy vielä zoomattuna tää. Ja tässä on sitten yksi perhe, mikä niinku pulkkailee ja tälleen näin, niin tuolla ylhäällä taustalla tää me voidaan, täällä ylhäällä taustalla voidaan sitten nähdä Bigfooti, tarkkaan katsota alueet. Tuossa näkyy yksi, mikä liikkuu, sitten tässä näkyy yksi, joka on paikallaan. Ja sitten on kolmas klippi, missä toi juoksee, Bigfoot juoksee pois, huomaa, että se on huomattu tai jotain. Tai olettaa, että se on huomattu. Tää löytyy Modern Galaxy-kanavalta YouTubesta tää video. Ja näitä videoita on vielä lisää, näitä on niin paljon lisää, että näistä saisi tuleviin jaksoihin. Jos haluatte näitä lisää, niin laittakaa kommenttia, niin käsitellään sitten tulevilla jaksoilla lisää näitä matskua. Ja tässä on hienoa, koska todella moni eri ihminen on kuvannut näitä, niin se luo mun mielestä enemmän semmoista luottamusarvoa näille, että jotain siellä metsissä liikkuu, mitä me ei vielä olla niin kuin julkisemmin saatu tietoon, että mitä se on, että mikä laji tämä on kyseessä. Mutta isoja jalkahavaintoja on tosiaan niin kuin kauan tehty 70-luvulta asti, että luultavasti siellä on jotain, mitä me ei ole vielä niin kuin tutkittu tarkemmin. Mennään katsoa tämä klippi sitten. En tiedä kuuluuko teille, mutta joku huutaa tuolla. Aivan mahtava lähetys taas ollut. Kiitos, että olette olleet mukana seuraamassa Mitä UFOa jaksoa. Ja todella hienoa, että olette mukana. Ja tuossa on taas tiedot, mihin saa laittaa linkkejä, vinkkejä, ehdotuksia, omia kokemuksia. Mahdollisesti teidän kokemuksia käsitellään myös jollain jaksolla. Ja jakakaa videota eteenpäin, tykätkää jos tykkäätte, jos sitten tykkää, niin pistäkää peukku alaspäin. Ja nautitaan elämästä ja... Mä oonhan sanonut, että mä en keksi enää mitään tähän loppuun. Kiitos teille. Ensi jaksossa tulos taas todella mielenkiintoiset aiheet, joten pysykää kanavalla, seuraakaa videoita. Joka keskiviikko tulee uusi. Mitä UFOa? Ai, taisi olla väärä suunta. Tää tosiaan... Ja suurin osa lapsista ei... Suurin osa näistä lapsista ei aikaisemmin ollut koskaan edes kuullut UFOista. Ja tässä ei voinut muuta kuin... Toivon ehkä jotain erikseen. Tiedän myös... Tiedän myös sekä sähköteknikko Erling Strand kommentoi seuraavalla tavalla ilmiötä. Toi Erling Strand ei ole helppo nimi muistaa. Mut joo. Tiedän myös sekä sähköteknikko Erling Strand. Ja tätä lasten kertomusta tukee se, että samaan aikaan myös muut simpu... Norjassa on tämmönen kylä... Ne valot liikkuu siellä vuorten yllä ja sitten... Siellä on paljon nähty ja kuvattu sit valoja, mitkä liikkuu niinku talojen yllä ja... Talojen yllä siinä vuorten...